Mun tehtävänä on tutkia asukkaiden osallistumisen ja omatoimisuuden mahdollisuuksia lähiöiden parantamisen yhteydessä. Tutkimusta on rahoittanut Valtion teknillisen tutkimuskeskuksen lisäksi ympäristöministeriö ja Suomen Akatemia. Lähiöt ovat teollisen tuotantovaiheen malliesimerkkejä. Yhdyskuntatoimintojen alueellinen eriyttäminen ja hallinnollinen pirstominen ja edelleen alueiden sosiaalinen eriytyminen ja elinpiirien pirstoutuminen kytkeytyvät toisiinsa. Asukkaiden toimintatilanteita ja mahdollisuuksia on tarkasteltava suhteessa vallitsevaan yhteiskunnalliseen työnjakoon. Tutkimuksen kokeiluosan liitimme Espoon Suvelan kehittämisprojektiin, jonka tavoitteena oli parantaa alueen lähiympäristöä ja edistää Sofi-mallin mukaista kunnallista yhteissuunnittelua, eli edistää eri hallintosektoreiden välistä yhteistyötä ja asukasmielipiteen parempaa huomioon ottamista lähiympäristösuunnittelussa. Osa kehittämisprojektin yhteydessä esitetyistä parannuksista jää kunnan toimialueen ulkopuolelle tai kunnan toimesta pitkäksi aikaa toteutumatta, edelleen alueella asuvien murheeksi. Kuka ottaa vastuun, miten asukkaiden aktiivisuus ja yhteistoiminta viriää? Suuntasimme tutkimuksen asukkaiden itsenäisen toimintakentän kehittämiseen. Omatoimisuuden näkökulmasta katsottuna asukkaiden tehtävänä ei ole ensikädessä tuottaa tietoa suunnittelijoille ja päättäjille heidän työnsä tueksi, vaan kehittää omia yhteisöllisiä toimintatapojaan. Etsimme sellaisia tutkimus-, suunnittelu- ja parantamismenetelmiä, jotka edistävät asukkaiden keskuudessa paikallistasolla tapahtuvaa vuorovaikutus- ja tiedostamisprosessia. Suunnittelun ylikorostuneen hallinnollisen merkityksen vastapainoksi tarvitaan sen luovuutta ja ongelmien hahmotuskykyä kehittävää voimaa. Suunnitteluprosessi voisi olla paitsi ympäristömuutosten tuottamistapa, myös eräs yksilöllisten ja yhteisöllisten taitojen, toimintakykyjen, itsetunnon ja edelleen paikalliskulttuurin edistämiskeino, jolla on huomattavasti syvempi ja kauaskantoisempi vaikutus kuin pelkillä rakenteellisilla muutoksilla olisi. Kehitimme norjalaisen työkirjamenetelmän periaatteita ja työstimme ideavihkon yhdessä muutaman aktiiviasukkaan ja paikallisen työntekijän kanssa kunnan kehittämisprojektin taustatuella. Sen tekoa avustamaan perustettiin lähiöstudio Suvelan kerhokeskukseen. Ajatuksena oli ideavihkon avulla saada vanhemmat asukkaat yhdessä nuorten kanssa pohtimaan elinympäristönsä tilaa, tarpeitaan ja toiveitaan sekä kehittämistapoja. Ideavihkossa kysyttiin muun muassa, millaista voisi olla nuorten kohtaamispaikassa, ulkona tai sisätiloissa? Miten koulupihaa voisi parantaa? Millaiseksi haluaisit kotipihasi tai kotitalosi kerhotilan? Miten parannukset voisi toteuttaa? Videon teon keinoin halusimme selvittää, millaisia eväitä oman elämän hallintaan ja olotilojen ymmärtämiseen ja muuttamiseen antavat lähiöiden toiminnalliset, sosiaaliset ja tilalliset olosuhteet, joissa lähes kaikki kiinnostavat tapahtumat ja toimintaoikeudet on ohjelmoitu muille tai muualle. Lähiöstudio järjesti nuorille filmi-illan, jossa esiintyi paikallinen Aakon bändi.
Lähistöllä asuva elokuvan tekijä Lasse Naukkarinen näytti osia No Comments -ajankuvastaan. Keskustelu videon tavoitteista, sisällöstä ja tekotavoista lähti käyntiin. Halukkaat tekijät kutsuttiin mukaan. Filmin teko näytti kiinnostavan selvästi enemmän kuin paperisen työvihkon täyttö, jonka avulla oli ollut vaikea löytää uusia ajatuksia. Oli siis lähdettävä liikkeelle perustilanteesta. Miten nuoret Suvelassa elävät, mitä tekevät ja kokevat, toivovat ja odottavat. Mitä asuinympäristö heille merkitsee ja viestittää, millaisiin asenteisiin ja toimintavalmiuksiin ohjaa. Ja sitten sillä on laajempaa merkitystä siinä mielessä, että se kertoo yhdestä mahdollisuudesta toimia paikallistasolla, Nuoret keskustelivat aluksi eri ryhmissä elinoloistaan Suvelassa. Keskustelut äänitettiin, niiden pohjalta valittiin ja työstettiin, harjoiteltiin ja näyteltiin keskusteluissa yhä uudelleen toistuneita nuorten olosuhteita kuvaavia tyypillisiä tilanteita. Nuoret esittivät itseään tai toisiaan siten kuin he ovat tilanteet kokeneet. Keskinäinen luottamus ja toimintamotivaatio rakentuivat vähitellen henkilökohtaisen tutustumisen ja yhteisen toiminnan edetessä. Tuut sä harkkoihin tänään? Kyllä mä tuun harkkoihin. Ai kiitti vitusti, meidän piti niinku lähteä leppaan. Ai mitä? Ei kun mä ihan tosen mä unohdin sen, mut mun täytyy mennä harkkoihin, kun mä en oo ollut tosen pitkään Niin, aikaa. parempi tulla vitsi. Sä et oo ollut. Niin kyllä no, mut tuu kattoo meidän harkkoihin. Ai kiitti vitusti. No, siis et voi... Moi. Mitä sinä? No mä vois sille mitään, että mä saan jälkeen, jos mä heittelen Sissalan tunnella kuminpalasia. Ehkä sä nyt mistään saakka, kun sä oot tommonen kiltti poika. Olen kyllä. No olet. Kiva mennä himaan sit avata se jääkaappi, niin siellä ei ole yhtään mitään syömistä taas. Siikaa minuutin sinne jääkaappiin, niin ei mitään. Ärsyttää. Ootas tuosta tänään tänne. Okei, moi. Moi. Taisi sait Kati matikan kokeesta. 7,5. Hiippiin mä sain ne 5,6. Taas. Viimeistä sait 4,5. Nyt yrität tsempata. Täytyy alkaa luntaa taas. Etkä ala lunttaa. Moi! Me venattiin teitä just. Lähdetäänkö me kirjastolle? Joo. Lähdetään. Nyt oli raskas koulupäivä. Tarvitsi sen kunniaksi rööki. Mä en tarvitse sulle mitään, kun sä maksat mulle ne 7. Mitkä 7? No mitkä saat mulle auki Mä en oo sit sulle auki perjantaisesta? yhtään mitään. Oothan sit kossupullosta. Mä en ois dokannut viime viikolla. Moikka! Soit aika kovas kunnossa perjantai muuten. No ei mitenkään, kun muija veti se koko kossu. Ja kenen rahoilla? Mä lähden himaan, mä en maksa yhtään mitään. Sä et lähde minnekään. Sulla on. Mulla. Vittu sä oot semmonen pummi, sulla pitäis aina jättää jäämään. Aina puhumaan, että mitä eilen piti jättää tikkarista jäämään, mitä järkeä. Sitten aina haatsi, aina piene. Kaikki on niinku kimpassa. Niin, meillä on hyvä yhteishenki ja tolleen. Niin. Aina ne on ihan nuoret käytännössä. Siis kyllä varmaan hajoaa taas kohta miten asia katsotaan. Voi vittu, lähtekää nyt menee jo. Miksi toi käsikirjasto on kiinni? No meidän oli pakko panna lukkoon sen takia, että ihmiset valittaa. Siinä on liikaa melua. Missä me sit ollaan? Kuitenkin ajetaan tuolla pyörässä Pitää olla, koska lukusali on todella tarkoitettu niille, jotka lukee. Siinä ei saa puhua. No mutta eihän me siellä oltais niin hirveästi häiritty, ei siellä paljon muuta. Mutta ihmiset on valittaa koko ajan, niin siinä ei ole rauhaa. Sen takia meidän on pakko Kuitenkin ajetaan tuolla pyörässä. No ei, ajetaan jos olette siellä kunnolla. Tiedätkö mitä me ei saada enää olla tuolla takanakaan? Ihmiset on kuulemma valittanut. Ja muutakin, että me mölytään siellä ja kaadotellaan ja muuta. Ei sä ole kukaan hyppännyt. No en minä tiedä. No se olisi ihan siistiä, jos me saatais joku oma mesta, missä vois olla.
Niin. Ei se tarvitse olla hirveän siisti paikka, mutta kunhan semmonen, että se viihtyy. Vanha mökki olisi makeista. Niin. Te ainakin voisitte mennä pois edestä sen verran, että saa takkinsa täältä. Niin, ettei meille anneta mitään mahdollisuuksia siihen, että kun jengi puhuu täällä, että joo, että vanhoja mummeleita hakataan, pitäisi laittaa lehteen ilmoitus siihen, että kirjasta ei enää hakata vanhoita mummeleita, eikä niitä ole kyllä ikinä hakattukaan täällä. Mitä tapahtuu rapuissa? No, jotkut heittää ulos ja sitten ei valita mitään. Vartijat tulee kauhean. Vartijat? Niin. Mistäs ne tulee? Vitsuista. Ahaa, eli ne on niinku pyydetty sinne vai? Joo, ne kiertää. Tai sitten jos kysytään. Joo. Niin, kyttiin. Kuinka usein tulee vartijat, kuinka usein tulee poliisit? Varmaan kerran. Viikonloppuna yhden kerran. Sustikin on. Ja vartijat tulee suunnilleen joka päivä. Joo. Mitä mieltä te olette niinku rapussa polttamisesta? No, niille se on ehkä, jotka ei polta. Sitten kun mä olin tuolla mun tädin, niin niillä poltti siinä rapussa oli jotain nuorisengiä, niin ei sitä itse ikinä ajattele, mutta sinne asuntoon sisään tulee hirveä röökihaju. Mitä mieltä te olette kaljajuomista rapuissa noin niin yleensä? No miksei sais, eihän siinä Mun mitään. mielestä sen mitään. Jos ei rikko pulloa, niin. Nyt se on kumminkin näin vihassa. Joona lopeta, vittu lopeta. Älä niin aamu, vittu lopeta. Laukku. Mitä tässä sun kintut voi siirtyä? Ei voi. Mä kutsun poliisit aina. Vaihtuu. Mennä niin Risko. Milloin jäämään? Ai joo. No niin, jumalauta nyt ulos. Kaikki. No niin. Siitä ensimmäinen ulos. Lähde sinä. Mutsi heti kysyi, että missä sä oot ollut, kun tulee hiimaan. Pitäisi hirveä litania kirjoittaa mutsille siitä. Jo tässä mä olin ja tässä on kelloaika ja kaikki jo täällä mä olin. Päiväkirjat. Tosta puuttuu joku. Silleen, että Faija luon, että mä saan mennä miten mua huvittaa, eikä niinku paljon kysellä mitä mä teen ja minne mä oon menossa. Sitten muistan, kun mä asuin, niin aina oli, missä sä olit, kenen kanssa olit, mitä te teitte, mitä te puhuitte ja kaikkea niinku kauhean tarkasti. Mä oon niinku meidän Faijan kanssa kavereita, että me jutellaan kaikestaan. Niin me ollaan kans Mutsin kanssa ihan kaikki jutut. Silleen, että me on tosi hyvä silleen, että se niinku luottaa muuhun. Pääse kahleitaan on yksi kohtalosin auttaa voin mä en. Kaiken oikein tuo seuraa aina kyyneleen, ei muuta. Vittu ääset kuulevat teille saakka. Laista patkaa. Täällä on vielä rahaa hakea, täällä on. Ei sitä pysty kuitenkaan niinku estämään. Ei meillä ole kuitenkaan, tai siis muutenkaan ollut niinku mitään sellaisia sääntöjä, että silleen, että... Joo, 8. Joo, 10. Joo. Mä laitan munkin Pimu. Moi. Moi, meille ei oo korttia. No, sit vaan Pemma ja... No mut mitä siitä saa kaikkea? No sillä saatte ottaa kengät pois, sit saatte heittää noin tupakanstumpit, sitten kun käytte röökillä, saatte heittää ne tupakanstumpit sinne plaatikkoon. Joo, ja hei noit vessoja saa käyttää. Sit saatte tietysti ihalla vettä. Sitten saatte hei keittää kahvia. Mutta eiks tänään tehdä popcornia? Me voidaan tehdä niin. Saatte tehdä popcornia.
Pillistä saatte pelata. Sit pitää siivota lopuksi. Ai. Peitsos on helppohoitoinen, täytöinen. Hei, mä tulin tuomaan tämän. Joo, sä haluat sen korkean. Joo. Vanhemmat ne vaan aina tyrkyttää niitä omia, mitä ne ajattelee kaikesta. Ja sitten yrittää saada mut tekee silleen, tai ajattelemaan niin kuin ne ajattelee. Ja sitten kun ne on niin erilaisia, nehän on silleen, sitten ei oikein tiedä mitä tekisi ja olisi että kumpaa uskoisi. Noin. Tärkein siinä on varmaan just se, että mitä mieltä sä oot itse oikeesti siinä. Mäkin oon ajatellut sitä, että pitäisi itse ajatella vaan omia ja olla välittämättä. Joskus aina käy vähän risoa. Pasi pelata. Joo. Hei, bileslista! Mä oon toka. Mä oon Ihan mitä saattaa. Joo, häviö. Näytä nyt tämän. Hei, missä tää Harja on? Joo, vois lapustella. Meillä on popcorn. Sama juttu, että on kiva olla ja pelata viilisteen tai edes voi jatkaa pelaamaan. Taas ei ole sillä rajoitettuja sääntöjä tai sillä, että niin joo. Ei ole tarpeeksi rajoitettuja sääntöjä. Joo, just. Nyt meidän pitäisi tulla enemmän noita paikkoja. Kyllä se on hyvä, meillä on järjestetty nyt vähän, mutta pitäisi olla enemmän. Marko ja Sami on lähtenyt anomuksen rampin tekemiseen sen takia, koska täällä on rullalautailu tuolla kadulla kielletty ja näin. Siinä on mukava mennä ja sinne on näyttänyt semmoisen, että tarvitsisi luvan ja rakennusmateriaalia siihen. Siihen on nyt tullut vähän positiivisia näin nauloja ja muita myöhemmin sitten tarvikkeet siihen tarvitaan. Ei siinä oikein, ne on kerran yrittänyt tehdä semmoista rampia, mutta sitten poliisit tuli siihen väliin. Hei, me saadaan tää ramppi. Mitä ramppi? Käy tuolla kaupunkisuunnitteluvirastossa. Rampin siirustukset sitten. Ramppi! Eipä siisti. Eipä siisti. Minkä te rakentaa? Me saadaan siihen aineet ja sitten meidän pitää tehdä siitä. No kai sinne Uissi tulee auttamaan. Joku tulee ohjaamaan sitä hommaa, mutta joku muu ei tee sitä. Se tehdään sitä yhdessä. Onko se varmettaako se tulla? Mulle tänään vakuutettiin sitä kovasti. Milloin tää aletaan rakentaa? Toukokuussa kuitenkin muista pitäisi tulla valmiin. Se tulee sitten. Niin. Juu, mikä tehdään? Nyt tehdään virallinen narun ratkaisu. Ei poikkea, yritä nyt katkaista.